Ihmisten arjessa se tarkoittaa sitä, että entistä enemmän osallistetaan kaikkia. Osallistetaan siihen strategian jatkotyöstämiseen, sen jalkauttamiseen, tuomaan esille omat mielipiteet, näkemykset eri yksiköistä, eri puolilta maailmaa. Ja yhdessä sitten luodaan näitä onnistumisen edellytyksiä. No, se käytännössä varmaan tarkoittaa myös sitä, että revitään vähän niitä väliseiniä ihan konkreettisestikin toimistoista ja toimitiloista, otetaan niitä sermejä pois saadaan enemmän tätä yhteistyötä näiden konkreettisten toimien kautta ja myös sitten otetaan ihmisiä mukaan yhteisiin kansainvälisiin projekteihin, joissa kaikilla on mahdollisuus tuoda omaa osaamista ja myös sitten oppia paljon uutta. Lupaukseni on, että tehdään enemmän yhdessä.